Amppurullaa varasti Marko Boy leikkari. Moi. Yes. Et ala yhtään rähjäämään. Menet muualle siitä. Noniin, osh. Kauheekin. Päihteetön tapahtuma. Mä en neuvottele anonyymipaskiaisten kanssa. Siinä on nyt nuukittavaa niin. Ei voida käyttäytyä tuolla lailla enää 2010-luvulla. Lähde vittu. Oikeesti! Niin ei osaa sanoa mitään muuta kuin jes moi. Jes moi. Jes moi. Jes moi. Jes moi. Jes. Jes, se on Amppurulla terve. Aihevlogia tuli tällainen ihan pakko kuvata. Ja se on vähän niinku tämmönen kaapista ulos tuleminen. Kun nyt on niinku, eletään semmoista aikaa, että homot on tullut kaapista ulos. Niin miten sä niinku kohtelet homoja